Suomeen on just valittu uusi hallitus, eli ministerit. Ja tässä nyt 4 niistä 19 ministeristä, jotka pian johtaa Suomea. Uusi pääministeri on kokoomuksen Petteri Orpo, ja se tulee johtamaan tuota hallitusta. Petteri on kotoisin Turusta, ja sen perheeseen kuuluu esim. 2 koiraa. Valtiovarainministeriksi valittiin perussuomalaisten Riikka Purra, eli se vastaa esimerkiksi Suomen rahan käytöstä. Riikka on kasvissyöjä, ja se tykkääkin postailla someen kuvia vihreistä smoothieista. Uusi opetusministeri on RKP:n Anna-Maija Henriksson. Se on siis vastuussa esimerkiksi kouluihin liittyvistä jutuista. Anna-Maija on sanonut, että se ostaa tosi harvoin karkkia, ja se on muuten nuorempana harrastanut esimerkiksi uimista. Ja ulkoministeriksi valittiin kokoomuksen Elina Valtonen. Se siis vastaa Suomen suhteista muihin maihin. Elina on muuten lapsen asunut Saksassa ja käynyt ison osan sen kouluista kanssa saksaksi.